Hei, nimeni on Jens Westerblad, olen Datapartnerin toimitusjohtaja sekä yksi perustajista. Minulla on suotu ilo ja kunnia kertoa lyhyesti Datapartnerista ja sen toiminnasta. Datapartner on porvoolainen ohjelmistotalo, joka on toiminut vuodesta 1987. Olemme erikoistuneet kapeisiin segmenttiin eli valmisohjelmiin, joita käytetään muun muassa investointilaskentaan, liiketoiminnan suunnitteluun ja arvonmääritykseen. Investointilaskentaohjelmissa olemme markkinajohtaja. Yli puolet liikevaihdostamme tulee viennistä. Meidän vahvimmat markkinat ovat Suomen lisäksi Ruotsi, Saksa ja Puola. Ja meillä on myös edustajia muualla Euroopassa, Venäjällä, USA:ssa, Australiassa. Asiakasyrityksiä on kansainvälisesti noin 750, niitä löytyy useimmilta aloilta. Tässä näkee asiakkaiden toimialajakaumana. Pääomaintensiiviset alat, kuten energiayhtiöt, metsäteollisuus, kemia, metalli ja elintarviketeollisuus ovat suurimmat alat. Asiantuntijapalvelut ovat tosin toiseksi suurin ja julkinen hallintokin on iso. Sitten me ollaan poimittu muutama nimekkäämpi asiakas tähän esille ja suurin menestyksemme on Daimler eli Mercedes-Benzin valmistaja, jolla on konsernlisenssi ja käyttää Investor Excelia tuotannon investointilaskelmissa maailmanlaajuisesti. Suurimmassa toimialassa sähkö ja lämpöä löytyy muun muassa Fortum, Puolan suurin PGE, Helsinki Energia, Göteborg Energi, Pohjolan Voima, Nürnberg Energialaitos ja vielä noin 70 toista sähkölaitosta. Useimmilla näistä yrityksistä on konsernlisenssi ja Invest for Excel-ohjelman käyttö on vaatimuksena, muuten ei investointihakemusta edes käsitellä. Esimerkkejä suomalaisista konsernlisensseistä ovat Kemira, Stora Enso, UPM, Outokumpu, Rautaruukki, Luvata, Neste Oil, Fazer, Paulig, Tampereen kaupunki ja VR-ryhtymä. Ja päätuotteemme on tosin Invest for Excel-ohjelma. Ohjelmaa käyttää investointilaskentaan projektin liiketoiminnan suunnitteluun sekä arvonmääritykseen. Invest for Excel auttaa asiakasta löytämään tuottavimmat ratkaisut liiketoiminnassaan, yhtenäistä ja parantaa kannattavuuslaskennan koko organisaatiossa sekä yhdistää tekniset laskelmat taloudellisiin ennusteihin. Konkreettisia esimerkkejä Invest for Excelin käytöstä ovat esimerkiksi kun energiakonserni ostaa yrityksen Puolasta, metsäteollisuusyritys rakentaa sellutehtaan Etelä-Amerikkaan, valmistava yritys investoi uuteen tuotantolinjaan, kiinteistösijoittaja investoi kiinteistöön, laitevuokraja hankkii laitteita, finanssikonserni kehittää tietojärjestelmiään tai kuluttajatuotteita myyvä yritys tekee markkinointikampanja ja niin edespäin. Toisaalta kun yrittäjä tekee pitkän tähtäimen suunnittelun Invest for Excel-ohjelmalla, voi hän samalla nähdä eri strategisten ratkaisujen vaikutuksia yrityksen arvoon. Mikä sitten on se lisäarvo, joka saa yritykset hankkimaan Invest for Excelin? Tämän tyyppiset laskelmat tehdään yleensä Excelissä. Excel on joustava ohjelma. Kaikki tekevät omanlaisia laskelmia, joita muiden on vaikea ymmärtää. Tulos on laskettu eri tavalla ja usein virheellisesti ja avainhenkilöiltä menee liian paljon aikaa. Invest for Excel tuo yhdenmukaiset ja läpinäkyvät laskelmat sekä vertailukelpoiset tulokset. Se säästää avainhenkilöiden aikaa, saadaan varmuutta testatuilla laskentakaavoilla ja helppokäyttöisellä käyttöliittymällä. Ohjelma ohjaa yrityksen varat mahdollisimman tuottavaan käyttöön ja saadaan paras käytäntö käyttöön. Päätän tähän tämän lyhyen esittelyn ja ottakaa yhteyttä, niin kerromme lisää ja kiitos minun puolestani.